Joo, se olisi sitten tiistää maanantaikin tästä polkastu jo loppuun asti, että nyt olisi maanantai pulkassa ihan justiin. Ja... Niin lähdetään tästä sitten tsiikailemaan tätä yötä. Ja... Lähdetään nyt maistelemaan tähän, kun mä lähden nukkumaan tässä, niin tätä odotettua tuotetta. Tätä on odotettu aika lailla. Ja nyt mä pongasin, kun oli tähän meitsin kautta, tai Lempäälän omaankin Lempäälänkin kauppaan oli nämä saapunut siihen hyllyyn sitten, niin oli pakko lähteä. Nyt maistetaan sitten tällaisia. Tää layoutti, ihan näppärän näköinen layout. Venotkaas hetki, eikö käydään katsomaan yksi juttu. Katsotaan yksi juttu ennen kuin tämä homma toteutetaan. Mä en olisi ihan varma, pystyykö mä sen näyttämään teille. Pystyn näyttämään, hyvä. Pystytään tää kattoon ennen sitä. Kun mä saan sen täältä, niin katsotaan ensiksi tää layout. Layoutti katsotaan ensiksi. Mä en makua pysytä kattoon, mutta layoutti me voidaan katsoa se. Se juttu, ennen kuin lähdetään kattoon. Joo, eli ensin kun mä sitä, niin tässä on tää vanha pussi. Tän vanha pussin layout on tässä, tän näköinen on tää vanha pussin. Kattokaa nyt minkälainen se ennen oli toi Crunch. Tää on tämmönen tää pussi, tää vanha pussi on tän näköinen. Crunch. Vanha pussi on tän näköinen, on vanha pussi. Tästä tollanen se oli ennen, tollanen Crunch. Tällainen tää oli tää vanha pussi, ihan jees. Ihan jees, tää sipsipussi oli tän näköinen, mä säästin tän pussin oikein, että pystytään katsoa tästä pussista, että minkä näköinen tää vanha sipsi oli, sipsin näköinen oli. Joo. Ja sitten lähdetään katsomaan tätä. Eli uudessa pussissa, tässä pussi on tämmönen erilainen, tää vanha pussi. Niin lähdetään katsomaan se tää uusi pussi, tossa lukee megapussi. Ja tää layoutti on tän näköinen uudistettu. Nyt tää on ton näköinen. Sipsi on muuttunut, on tuttu kuvio muuten vanhasta pussista, on noin tuolla ja tämmönen on uudistettu. Tää uudistettu pussi on nyt tän näköinen. Lähdetään kattoon tuotetta, minkälainen tuote on sitten. Odotan jo innovatiivista tuotetta. Hyvin tulee ilmavuutta täältä. Siellä niitä uusia on. Tosi ilmavat on nämä uudet. Ja tämmöiset ilmavat on. Ja erilaiset kuin ne edelliset, mutta lähdetään makua sitten kattoon tästä. Joo, nyt voin sanoa, että näissä on enemmän makua kuin niissä edellisissä. Ne oli vähän semmosia, ehkä niissä oli se maissi, voin sanoa, että niissä oli ehkä vähän se maissinen enemmän, mutta nää on. Voin nyt sanoa, että nyt tää on. Nää on nyt ihan 5/5, ehdottomasti. Kannattaa ihmeessä hommata ja maistaa. Suosittelen. Ehdottomasti mä suosittelen. Hyvin ilmavuutta, hyvin on makuja. Ai muuta kuin ehdottomasti yksi. No. Kyllä näitä voi toisenkin kerran ostaa näitä, että näitä on, nämä on hyviä. Mitenköhän nämä maistuu dipin kanssa, niin sitä jäädään kanssa odottelemaan, että miltä nämä maistuu American dipin kanssa. Joo. Siinä se oli se pussi.
oli kyllä, se on hiottu nyt kohdalleen. Mun mielestä maku on ihan 5/5. Joo, voidaan. Joo. Eli voisi nyt ottaa vähän juomaakin tosta vielä sitten kyytipojaksi, niin saadaan sitten juomaa tästä sitten. Sitten saadaan juoma tästä näin. Kun täällä on tällaista juomaa meikäläisellä, niin mä otan tosta lasin tai muovimukin täältä. Maistan tästä pikkusen hörpändeerukset tästä näin sitten. Mukin pohjalliset semmoset pienet hörpändeerukset tosta noin. On hyvä. On hyvä tuote. Voin sanoa, että on kyllä nyt niin vihertävä juoma ja maku on kohdallaan. Eli makuna meillä on päärynä sauce mixi. Vielä suomalainen tuote. Mut joo. Ne oli siinä ja katsotaan mitä se niinku tää mitä tässä vielä sitten on, mutta nyt lähdetään sitä kohta nukkumaan ja kaikki on ihan on 5/5 ehdottomasti, että katsotaan mitä saan sitten aikaiseksi. Ai niin, katsotaan mitä tässä sitten vielä sitten tapahtuu. Ja mä sain tänään sitten soitettua tämmöiseen niinku tämmöiselle asiantuntijalle mä soitin. Ja mikähän tässä nyt tukee sitten? Ootas, mun pitää katsoa mikä se oli. Laitaanko mä sen tänne ylös itselleni tän, mikä tää juttu oli. On se tänä mulla ylä. On. Kyllä se täältä löytyy. Joo, se suositteli meikäläiselle patentti- ja rekisterihallitus. Mutta ei siitä sen enempää, siitä sitten myöhemmin, sit jos toi homma saadaan toteutettua, niin otetaan sitten tarkemmin sitten. Näin. Sellaista. Joo, mutta ja muisitikku, niin ja muisitikku on katsottu muisitikku, että kyllä se palapeli on tuossa vielä tuossa lattialla, on toi 1000 palapeliä, mutta mä en ole saanut itteni aikaiseksi rupeaa rakentamaan sitä palapeliä, kun mä viimeksi yritin sitä rakentaa, mutta kun mä vaan en saanut yhtään mitään palaa kohdalleen, kun mä yritin ja siinä on 1000 palaa. Mä en tiedä mistä mun kannattaisi aloittaa, kun mä en ole itse, en ole hirveästi palapelejä tehnyt. Mä en ole ollut kovin, niin kuin en ole ollut semmoinen palapelin ystävä, että mua olisi pienempänäkään kiinnostanut palapelien rakentelu. Mä en ole nähnyt itteeni palapelien rakentelussa. Se, että se kiinnostaa palapeliä tehdä. Niin mä en ole sitä tähänkään päivään asti hirveästi palapeleihin kiinnostunut, että tuli ulkoiltua. Ja sitten tuli ulkoiltua aika lailla ja sitten kun tuli se Mr. MacGyveri, eli ihmemies, niin sitten ruvettiin leikkiin ihmemiestä ja oltiin kuin ihmemies ja katsottiin sitä ja fiilisteltiin sitä. Se oli. Ja sitten oli Amerikan ninja oli ja tällainen. Ja sitten oli katulätkät ja sun muut ulkoilujutut ja tällaiset, niin palapelit sai olla unholassa. Niin ei ole tullut, niin kuin on palapelejä, mutta niitä ei ole tullut hirveästi rakenneltua. Niin sen takia mielenkiintoa, mulla ei ole palapeliin kohtaan semmoista palapeleihin sellaista niin semmoista palavaa mielenkiintoa niitä tehdä, kun mä en ole ollut semmoinen näppärä palapelien tekijä. Niin sen takia sitä ei ole tullut hirveästi palapelivideoa, kun ei,
ei sitä kukaan jaksa katsoa sellaista, missä mä oon pähkänä ja sä et saa yhtään palaa et löydä kohdalleen, kun sä etit ja mikä pala tohon tulee, mikä pala menee mihinkäkin, niin siinä ei vaan kuin siinä vaan tulee itselle vaan verenpaineet nousee, kun sitä yrittää rakentaa, vaikka sitä kuinka tekisi rauhallisesti, mutta kun siinä vaan turhautuu, kun ei tuu, se ei lähde, vaikka sä kuinka katsot palapelejä ja yrität saada sitä kohdalla, niin se ei vaan tule. Mä en tiedä mikä siinä, että kun ei vaan toimi, mä oon yrittänyt sitä, mutta mä voin yrittää jossakin vaiheessa katsoa, tuleeko sitä mitään. Tuleeko hullua hurskaammaksi siitä, kun mä vaan en saa aikaiseksi mitään. Sen takia ei ole hirveästi tullut, kun mä en ole hirveästi tehnyt mitään. Ja pienen palapelinkin rakentamiseen menee tunti. Niin paljon tommoseen menee sitten, jos mä kuvaan videoa siitä, niin montako tuntia siinä menee, jos mä yritän tehdä sitä. Mutta riittääkö edes 2 tuntia? No ei taida riittää sekään. Kun siinä menee monta tuntia, kun mä pähkäilen siinä yhden palan, että mä saisin 1 pala edes kohdalle ja aloittaa tekemään sitä. Niin kyllä siinä niinku saa niinku aika pitkään pähkäilen, että mikä pala on mihinkäkin. Vaikka mulla olisi kuvakin tossa, että mistä mä katson kuvasta mallia. Näin. Mutta ei siitä sen enempää. Yritettävä. Täytyy yrittää jossain vaiheessa sitten, kun saa itteen niskasta kiinni sen palapelin suhteen. Joo. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin oikein mukavat yöt kaikille. Ja katsellaan taas sitten, että mitä se tiistai tuo tullessaan. Mutta joo, ei muuta kuin yöhön kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin. Sipsit on 5/5 ehdottomasti ja nyt niitä on kauppojen hyllyllä, kun niitä on odotettukin. Yes. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitos kun katselit videon.